Anni, pari vähän päästä alkaa teillä Cats-sarja semifinaaleissa. Minkä sarjaa Hype odottaa siitä? No totta kai tasasta sarjaa. Cats on kova joukkue. Me ei olla onnistuttu tällä kaudella voittaa heitä vielä kertaakaan. Että on meille iso haaste, mutta kyllä me ollaan aika kova itseluottamusboosti saatu tästä meidän loppukaudesta. Ja me ollaan menty ihan hirveästi eteenpäin, niin me tiedetään meidän vahvuudet, että kun me käytetään niitä, niin kyllä me mennään kovaa. Niin, Cats ottelut kun katsoi, niin taisi olla viimeinen tasassa tiukin niistä, minkä pääsit tällä kaudella. Joo, että siellä oli yksi semmoinen ainakin hävytön tappio, mutta on, nyt toi viimeinen mikä oli, niin oli jo vähän parempaa, mutta mut silloinkin surkea peli meiltä, että kyllä mä tiedän tosiaan, että me pystytään olla paljon parempia. Ja esimerkiksi mun mielestä tämä puoliväliäräsarjakin osoitti sen, että me ollaan menty paljon eteenpäin. Niin, puolivälissä tuntuu, että siinä kolmannen ottelun toisella 20 niin sarja oikein heräs henkiin. Joo, kyllä täytyy nostaa hattua vastustajalle, että ei ollut helppo tilanne heille selkäseinää vasten. Ja tuollaisen hienon pelin pelasivat, antoi tosi kova vastuksen, että ei ollut helppoa meille todellakaan. Ja kyllähän vähän väsymys painaa tuossa. Puoli kolmelta tultu yöllä silloin pari päivää sitten kotiin, niin nyt huomenna ansaittu vapaa päivä. Ja millä saa seilla Hype kaataa Catsin semifinaaleissa? Täällä meidän intensiteetillä, mikä meillä on koko ajan korkealla ja laajalla rosterilla. Meiltä löytyy pelaajia heittää tonne ketä vaan milloin vaan, niin sillä se kaatuu.